Oi mikä kiire. Kaverikettä. Naaras! Juokse. Naaras! Tulisiko se yhtään tänne päin, jos mä saisin kun mä videoin, niin tuutko tänne naras. Päin näin näytä pikku naamaa, tule! Tuletko? Tule! Hyvä! Hienosti! Onko niin kiva kävelylenkki? On! On kiva kävelylenkki. Mä en niin yhtään kiinnä toisia huomioon. Ei niin. Ei mitään. Hienosti! No.